ja sit täällä on myös suksia. Siis sen mä haluan tietää, että kenellä vaikuttajalla tai on niin kuin, tai miehellä tai ylipäätänsä kenellä helsinkiläisellä on vaatekaapissa myös kasasuksia. Siis, täällä on mun lippiksi. Mä joudun ehkä välillä miettimään, kun mä menen treffeille jonkun miehen kanssa, niin mä haluan ehkä mun tyylillä olla vähän hillitympi. Ettei se edes ihan joudu lähteä juokse karkuun, että se pelästyy, että mitä hittoa tapahtuu. Hannah Montana teepaita. Eikä. Siis ihmiset nahkahousut. No nää on kyllä treffihousut. Itse asiassa nää on siis niinku moottoripyörähousut. Nää on löydetty siis Uffilta. Mulla on tämmösiä paljon niinku eri väreissä. Joo, tosi kiva. Ja tää on tosi hyvä käyttää, jos joku valkoinen teepaita alla, tai joku valkoinen hihaton paita. Joo. It's giving. Onko se siis tämmönen sinkkukomistus? Ihana sinkkukomistus, mä oon just eli kuulitteko kaikki, mä olen sinkkukomistus, eli voi ottaa yhteyttä. Siis kyllähän mähän niinku deittailen ihmisiä, tälleen ja käyn dateilla, mutta ei ole vielä löytynyt semmoista niinku, ehkä niinku pidempiaikaista ja näin. Mutta siis mun mielestä silleen niinku homoseksuaalina julkisuudessa